Tampereen kaupungilla on tavoitteena olla hiilineutraali kaupunki vuoteen 2030 mennessä. Ja ilmastobudjetissa me määritellään vuosittain enimmäisilmastopäästömäärät kaupungin alueelle, ja sen lisäksi ilmastobudjetissa eritellään myös kaupunkiorganisaation omat ilmastotoimet ja niihin suunnitellut ja käytettävät eurot. Ja näitä sitten esitetään vuosittain sekä kaupungin talousarviossa että tilinpäätöksessä. Ilmastobudjetissa olevilla toimilla kaupunki vähentää paitsi oman organisaationsa ilmastopäästöjä, myös rakentaa semmoista kaupunkia, jossa mahdollisimman kestävä elämäntapa on kaikille mahdollinen. Viimeisimpiä tosi näkyviä tämmöisiä toimia on esimerkiksi raitiotien rakentaminen ja se, että kaukolämmössä on lisätty huomattavasti uusiutuvaa energiaa ja toisaalta mietitään myös hiilineutraaleja ratkaisuja. Mutta ihan kaikkia ilmastopäästöjä me ei voida vähentää pelkästään kaupungin toimilla, että siihen tarvitaan sitten yhteistyötä myös kuntalaisilta ja yrityksiltä ja muilta toimijoilta.